Ja morjesta vaan kaikille, tässä on Temes täällä. Tervetuloa takaisin Jack & Daxter The Precaution Legacy läpikulun pari, ja nyt jatketaan. Mennään Spider Gamesiin. Viime jakso käytiin niin Snowy Mountain sillä ja saatiin kaikki sieltä kerättyä mitä olikaan siellä. Ja tää on 10. Eiku 11 jakso, tää taisi olla jo 11 jakso jo kuvattuna. Ja nyt päästään muun mielestä ärsyttävimpaan kenttään koko pelissä. No pitää, mä en osu. Kun tää ei mennä tehdä tätä tuplahyppyä. Kun se pitäis melkein heti painaa. Noin. Tuohon tarvittiin noitten tappamisen sitä keltaista ekoa. Tai no mä en tiedä pysty... Aha. Pystyykö noita tappamaan ilman sitä? En kyllä haluaisi koittaa. Tai sitten ne vaan niinku katua tonne puihin. Oho. Ei. Oh, pelastus. Pelastuspartio. Pelastuspartio. Rescue ring. Miks mulla tuli mieleen tikuja tää ku pelastuspartio. Pelastuspartio. Se oli hyvä piirretty. Tää läheltä keltaista ekoa on. No niin, kunhan mä... Oho, väärä nappi. Come on. Pystynkö mä jostakin täältä vaihtamaan näitä vähän? Game options? Ei. Graphic? Ei. Sound? Ei. Mitä ihmettä, miksi tässä pelissä ei pysty vaihtamaan näitä? Näitä on varmasti ollut tämmöstä PS2:lla. Noin, sinne kuoli. Jaa, ne tiputtaa Precursor Orbeja. Aha. Come on. Se osuu. Hei. Vähän vaikea nähdä tän keltaisen ekon läpi. Niin. Tiputtiko se orbe? En tiedä. Tästä näkee vähän paremmin. Tähät. Mitä? Ei muka osunut. Hei, voitteko platformit siirtyä vaikka pois? Come on! Tää ohjattavuus on järjestää tässä. Pitää tätä ohjata. Kun se on päinvastaisen suuntaan, enkä pysty niinku vaihtamaan niinku asetuksista. Mut se tosissaan ei niinku... Minä ammun tähän niin kauan, että se menneet. No mitä? Nyt on kuule ihan huijausta, sehän meni vaan sen läpi. No niin, tuolla on sitten noita pimeitä ekokristalleja, niissäkin saa sitten, kun ne saa kaikki se tuottu, niin Power Cells. Onneksi nää menee platformien läpi sitten. Haha. Sedelas sinne. Sitten tämä. Kaveri. Aha. Puoli ees. No mitä? No niin. Vähän multa loppuu eko. Tästä me saan vähän helpommin. Aha, loppu taas eko. Ego is my power. Power to conquer the universe.
Jes, sekin tippui ja siellä on orbeja. Näistäkin taisi saada, kun nää on tuhoa nämä, mitä liian nää onkaan, nää toraakat, mitkä liian. Niin näistä sai power cellsin. Niinkö? Vielä, missä täällä vielä yksi pitäisi olla? Tuossa. No, miksei se nyt tuu siihen, kun minä haluan sen tulevan siihen. Nyt se varmasti osu. Yes. Onko täällä jossakin vielä mukaan? No, otetaan se selvää. Varmaan onko tuollakin jo tommonen keltainen ekolähde. Kerätäisiin nää orbit vaikka. Hei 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 hei. Mä en kyllä tiedä missä täällä on mukaan vielä yks semmonen torakka. Eko kristalli. Pimeä eko kristalli. Aha. Mä olin tarkoitus ampua sitä, mutta väärä nappi. Ano! Oho. Jos Jack koskee tohon, niin se kuolee, mutta Dexter, niin kun, Dexter ei kuollut, kun se koski sen. Hmm. Hei, tuolla muuten on pimeä ekokristalli. No niin, mä arvasin. Mä muistin oikein. Come on, miks sä... Ja. Jos päästään irti, niin se itestä menee sitten pintaan, ei pysty toista kertaa. Run away! That crystal's gonna blow! Fiu. Kolme kristallia tuhottu. Mihin tää vie? Aa, tää on tämä. Mennään vaikka tämä eka. Oi oi, mikä... Yritetään, ettei valota lähde pois. Tulee meille jotenkin Crash Bandicoot Ancient Trilogy, Twin Sanity. Siinä kyllä semmonen kaivos tehty. Tää musta vähän sitä. Oh yeah. Onko tuolla ollut tuo neljäs vai viides vai? Hit a crystal to get some light. No shit, Sherlock. Aha. Come on. Montako kertaa tuo pitää painaa, että se niinku ottaa sen. Autu äkki, ennen kuin tulee pimeä. Noin. No kyllähän tällä näkee ihan hyvin. Wow. Hissillä ylös. Niin, sieltä tulee meidän kyyti. Yes. Pääsi jo tänne asti. Oh yeah. Hei, tuo kamera voisi vähän liikkua noin. Oh, justis. Tää eka power sana tässä jaksossa. Mihin tää vie? Onko täällä meidän viimeinen ekokristalli? Vai? Tuo vie tonne, eli me käymme täällä.
Täällä varmaan sitten on ekokristalli. Ekoetko ne tää vie... Tää vie tänne. Ja niin... Aa, tästä se niinku... Joo joo, ei mitään. Paljonko meillä niinku puuttuu? YK... Joo, YK... K4-7. 7 puuttuu. Oikeesti mä vihaan, kun pitää ottaa näitä platformeja. Mä haluaisin liikkua koko ajan. Koko ajan pitää liikkua. Pitää pysyä liikkeessä, gotta go fast. Missä täällä oli sitä keltaista tossa? Keltaista ikua. Äkkiä. Tuo tänne laatikot, niin saa meidän orbit. Come on. No niin, hyvä, justis. Miksei enää voi mennä vaikka nopeammin nää platformit? Noin. 279 orbia. Joo. Noin. Voitais... Pitäisikö vähän hakea ne orb sieltä alhaalta? Missä tuhotti ne, mitkä lie etukset olikaan noista puista? Nyt on vähän... Kattokaa miten paljon... Ei, tuolla on se viimeinen. Tuolla on tuo viimeinen öttien. Mites mä tonne pääsen? Eiku jaa, mä käytin eri tattia. No, tähän on helppo sitten ohjata nyt. No ihmekä, että... Meni niin huonosti. Ei, en ehtinyt. No niin. Ratkaisu tähänkin ongelmaan ratkaisu. Ja... Onko täällä mukaan vielä joku? Öttiä. Kerätäkin nää orbit vaikka tästä. Ennen kuin menemme tonne, tohon power cellin luo, joka tossa leijuu. Oh no. Oh no. Come on. No niin. Oh, melkein tipuin, melkein. Ei, no, you're not gonna try it. Mistä mä niinku pääsen millekin platformille? Kuinka mun tonne pitäis päästä edes? Ei. Kuolin. Täällä on sitten se viimeinen. Okei. Minä mielestäni tappoin kaikki täältä alhaalla. En ilmeisesti sitten tappanutkaan. Orbeja. Okei, tuo on tehokas liike tuota spideria vasta. Tekemään tämän liikkeen, niin se onnistuu sitten. Missä sitä keltaista ekoa on, kun tarvitsisi nytten? Onko tässä laatikossa? Ei, siinä on vaan helvet. No, otetaan sitten vähän pikkasen helttiä sitten siinä. Oh, jik.
Nyt pitää olla nopee. Nopeus on toinen nimeni. Ei, älä tipu, hyvä. Ei tipu pimeään egoon. Maybe you can shoot better if you aim through your goggles. Jaa. I think that was the last dark eco crystal. No, mistä päättelet tosta power cellista, joka niinku yhtäkkiä vaan tosta tipahti. Bam. Oh yeah. Kamera, oikeesti nyt. Miks sun piti jäädä kamera siihen jumiin? No onneksi me jatketaan heti tästä. Ei tää on muuten tää... Onko... Tää taisi viedä sinne Cursor Robotin luo. Voi voi, et onnistunut, et onnistunut yhtään. Siellä on Precursor Robot. No, pitkästä aikaa näin tommosen iso helti. Siitä on aikaa. Hei, täällä oli muuten näitä hirveänä spiderin, mitä munia. Joo, tuolla ne on. Let's go. I think we're in a spider's nest here. No, shit, Sherlock. Apua. Bam. Apua, pois täältä äkkiä. Let's get out of here! Joo, everything is under control. Dexter. Kaikki on hallinnassa. No niin, sitten mä oon Precursor Robot. Hei! Oliko muuten lähellä, että melkein tipuin tonne pimeän ekoon? Onni on tällä kertaa minun puolella. Oliko on kuvattu? 12 minuuttia näyttää vielä, että aika ois. Niin suurin piirtein, kun me ollaan 30 minuuttia ajastimeen. Ei sä etkäs pikkusen tulee pitempi. Pop. Okei, mä tarvin sitä tähän. Et hyppää ohi, hyvä. Just näin. Just näin! No niin. Oi. Ei. Oi. Oh. Väärä oli se. Paino väärä nappi. What you're doing there, bro? Mitä sä porailet? Täällä on vaan älyttömästi näitä orveja. Okei, mä tarvin keltaisen ekon, joka on tossa noin. Oh. Ai että. Niin paljon orbeja. Se kuoli yköisellä. Auts! Mitä ihmettä? Se heitti mut tänne asti. Mitä ihmettä? Kiitos heltistä. Ei, no niin. Pitiikin tehdä ton liike. Mulla on tässä auttais mua, mutta ei. Nope.
Siis mitä ihmettä, kun on heittää mua piikikot heti tolle pitkälle. Ja noin. Saatiin se poraa hemmo siitä. Käydään ylhäällä. Täällä ei ollut mitään. Paitsi täällä on. Jes, ei justiinsa ennen kuin sä käyt tota poraa minua. Täällä on aivan liikaa orpea. Mä varmasti ei oo jotakin orpea. Se oli lähellä. Mä niinku löin taljan nyrkimaan tuon poraan. Ihan perus. Ei kuka tahansa pysty lyömään vaan paljon nyrkin johonkin poraan. Terään. Niin, tuolla olisi Power Cell tuolla Picasso. Mitä? Robotin päällä. Se pitää oikeesti melko äkkiä painottaa X toisen kerran, että se on ottanut tuplahypi. Et vie! Se lähti ilman minua. No minä voisin ottaakin nää orbit tästä, niin... Ei tarvi siitä murehtia sitten myöhemmin. Ja tässä taisi olla se ohka toha. Mä sinne haluan, kun mä ylös ja... Hujuu! We need blue eco to charge this platform up! We need blue eco to charge this platform up. No shit. Aha. Väärä. Oho, väärä nappi. Nöööö. Äkkiä. Oh, no niin, feilasin jo. Okei, okay, mä aloitan täältä. Huja. Aha. Mitä, herranjumala, että... Yes. Power Cell. Ba-ba-ba. Yeah, boy. No niin, eikö uusi yritys vaan tän poraa. Tai tän kiipeilyn kanssa. No mitä? Ei, huijatta. Oho. Mä vaan niinku juoksen päin noita vastusta ja en edes yritä väistäkään niitä vai mitään. Käy vaan alhaalla aika. Sitten vai mene ylös. Noin. 389, kohta 400 orbia. Ei oo koskaan ollut näin paljon meikä. Paljonko ois nyt, jos ei oltais niinku vaihdettu mihinkään powerset, se olisi aika paljon. Rest in peace. Once that great. Ai. Huhu. Mennään tästä. Vaikein tie aina eka.
face. No niin, nämä orbit. Ai niin, tämä orbital strike. Oh. Orbital strike. Ois aika kova. Nyt vaan. Hyvä, onnistuin. Hei, me saa ihan just 400. Vielä 4 ja me saadaan tosta jo. Uhuu. 400 orbiaa. No niin, jäi sinne vielä yksi ja kannatti katsoa. Kannattaa aina tehdä tolleen, jos ei ole varma, että jääkö sinne jotakin. Mitä? Ei ollut mitään. Ei, no niin. Mä pelastin vielä itteni. Mä pelastin itseni vielä. Sinne jäi vielä orpeja, pakko mennä takaisin. Neljä vielä. Neljä orbia. Ja me saa niinku yksi, kaksi, kolme. No me saa melkein kaikki on kerätty. Kaikki nuo power cellsitkin. Orbeissa se iso työ, kun pitää löytää ekana ja kaikki. Paitsi no, ne on melkein sun reititä koko ajan. Niin et voi mitenkään missata melkeinpä kaikkia. Tietenkin jotkut on niin vähän piilosempana, että niitä ei niin helposti löydy. Hei, oi, oho. Mä painan vain X. Liian. No mitä? Okei, mun pitää siis F-vielä, että tällä analogisauvalla vielä työntää sitä tänne, että se hyppää myös. Ouch, minä en välitä kivusta. Kun minä sain tämmöisen vielä. Okei. Yes. Ihan just. Huh. Ja yes. Mitä 7 jo kerätty? Mihin mä uskallan niinku silleen laskeutua? Vaikka tonne. Jes. 4 kerätty. Näin sama kanssa mennä vähän alemmaksi, ei näin alas. Paitsi hetkone. Aika joo, just tämä kerros. Aika osuvasti. Yksi on. Aivan mahdoton määrä. Siis elikkä jos me ollaan saatu niinku nytten varmaan tää koko paikka nytten puhtaaksi tästä. Joo kaiketi. No tietää ainakin mistä tulee, että me jos jää orbeja yli. Noin täydet heltit. Täällähän niitä saa aika paljon näitä isoja helttipäkkejä. What up? Ah. Noin. Niin, nyt me kerätään tätä alhaalta, paitsi että mun pitää vielä tuo. Tuhota. Tai vaan destroy. Ja Ajastin huutaa, että aika loppu. Tai aika loppu.
mutta vielä jatketaan tää loppuun asti ihan sama, vaikka tulee vähän pitempi jakso. Mä haluun sisältää yhden kentän aina per jakso. Tai tämmösen yhden kentän per jakso. No niin, mä käytän nyt tätä oikeeta. Yes. Sinne. Kattokaa kuinka paljon orbeja täällä on. Et osu sitten siihen pimeään ekoon. Katohan. Just suoraan trampoliini. Tai verkko trampoliini. Mikä lie. Yes. Nyt vaan pitää vielä löytää scout flysit ja... Kaks scout flysia. No yksi jäi vielä sinne ylös. Se scout flysia, minkä mä ammuin. Mut sen laatikon vaan rikki, mutta en vielä saanut sitä itse scout flysia. Tuolta on kerätty, onko täällä, ei oo mitään. Okei, tosta ei pysty hyppäämään. Täällä on orbeja. Mikä ihme, aina tulla orbeja tuossa kautta, minkä mä ammuin tosta. Mä en käyttä, mikä tuo on. Jes, vielä yksi tommonen, niin saan power cell. Tähän etenee hyvin tää peli. Nyt vaan pitäis selvittää, miten mä pääsen tonne ylös. Tonne power cellin luo. Se olisi tuolla. Ei, mä teen virheen. Hetkonen, miten mä pääsen niinku sille ylöspäin sitten, nyt. Sillä tuo, mä näen, että yksi platformi vei sinne ainakin tuo, mutta se oli, mä en päässyt. Katsotaan vähän tarkemmin. Mikä näistä vie sen sinne? Pääsin mä niinku tästä tähän, mutta sitten mä pääsen tonne. Anteeksi, mitä? Miten? Eiku hetko? Joo, nyt mä taidan tietää, miten mä pääsen ton. Now I get it. Whoopsidoo. No niin, yes. Meidän power cell. Uhuu. Vielä 11. Eiku... Joo, 11. Minä et, what? Tää kamera on jumissa. Pitää tehdä surmaa hyppy taas. Melkein pimeä eko. Melkein. Nyt vaan yksi scout flies pitäis löytää. Sitten ne on siinä ja niin, ja me, ne orbitkin. Oh no. Oh hell no. Kävinkö mä täällä? Mä en muista. Eiku kävin jo. Kävin. Paitsi no tänne mennään, jos me... Orbeja puuttuu vielä tän jälkeen. No niin. Nyt mä yritän kuunnella sitten sitä scout-faissia. Jos mä oon hiljaa, niin ei tarvi ihmetellä sitten. Täällä on orbe, sanoi, että nää on viime. Sano, että nää on viimeiset. Please. Sano, että sä oot viimeinen. Yes! Viimeinen orbikin. Saatu. Vielä scout fly. Mä en kuule sitä scout flysin ääntä. En kuule. Minä välitän damagista, meikä on kovis.
Jää paikka tää on. Tää, mä mien koko itteni tänne päin. Miksi? En mä halua enää tonne, kun siellä on varmasti kaikki. En oo ihan varma, mutta kautta. Ei kun joo, siellä on kaikki. Mä kuulen sen. Kuulen sen, jo kasvava on. Voimaa sisälläin. Joka scoutlaisin hankin vaan. Ja teen sen pystypäin. Jack and Daxter. Ekovoimani saa vaan. Ekovoimat. Nyt mä en kuule sitä. Se on jossain tässä lähellä. Tuolla, yes. Oh, thank you. Yes. Do the robot. Do the robot. Vielä 10, sitten meillä on saatu tää peli 100%. Tai no ei nyt vielä 100%, mutta siis vielä ne egit ja scoutit pitää. Katsotaan backki. Safe game. Meillä on tuossa 1745, elikkä vielä semmoset vähän alle 300 tai noin jotain vähän yli 200. Ja ei ois enää noitakaan silleen paljon. Jotain 14 vielä noita scoutteja pitäisi saada. Okei. Lähdetään pois täältä häkkiä. Mä haluan enää jäädä tänne. Tuolta päästään pois. Surmahyppy. Se onnistui aivan mainiosti. Siis se oli niin kuin mun suunnitelma, että mä niin kuin teen näin. Niin pääsin kattokas helpommin täältä pois sitten. No niin, viimekin päästi tämä hieno kenttä läpi. Tästä tuli vähän pitempi jakso, varmaan että 40 minuuttia, en ole ihan varma. Mutta, ai niin, meidän pitää vielä tehdä ne suuverjutskat, että me saan tuo... Ei kun hetkonen! Ei vielä! Ei vielä! Pitää tehdä tämä. Sillä mä en nyt tänne enää palaa kumminkaan, niin mä teen nytten tämä tässä jaksossa. Vapajujuu! Au. Missä täällä on lähin keltainen ekolähde? Pitää vaan päästä äkkiä sitten sinne etuovelle! Tai uloskäynnille täältä. Okei, tuossa on tuo. Eli jos mä vaan tiputtaudun tosta, niin kaikki pitäis mennä hyvin! Jes! Nyt äkkiä! Kiire! Kiire! Äkkiä! Et nyt jää... Wup! Jes! Hyvä! Jes, sain se! Jes, saatiin se. 91. Lähestymme jo. Vielä 10, niin pitää saada 101 näitä Power Cellsia. Vaikka siinä sanotaankin, että 100 pitää kerätä, mutta siinä troffissa oli, että kerää 101 Power Cellsia. Niin saadaan myös eeppinen tommonen kutskene. Salainen kutskene. Josta kukaan ei tiedä mitään. Menee jo valmiiksi. Eikö niin joo, me... Eiku joo. Mä en tiedä mitä mä höpisen. Mutta... Täältä oli... Joo. Mä enkö tää vielä siltä Oracleilta ne 2 Power Cellsia tai 1. Otinko mä yhtään siltä? En tainnut ottaa. Elikkä silloin pitäisi olla 2. Toivon mukaan. Mutta mä taidaan lopettaa tämän videon tähän ja jatketaan sitten ensi kerralla sitten tuolta vaikka tuolta Oracle luolta, kun otetaan ne Power Cells, sitten tehdään se Zoomer-tehtävä ja sitten voidaan mennä sinne viimeinen taso. Mutta kiitos todella, että seurasti taas Jack and Daxter The Precursorille kanssa läpipelut alaa ihan finaalijaksossa kohta puoli. Mutta jättäkää tykkää, jos piditte videosta, kommentoikaa, jos oli asiaa kanavan tilauksessa, jos kiinnostaa videot, meikä oli Temetsu. Nähdään ensi kerralla, tyypit, se on moro.